sieltä erottui, kun tuon ottelun pääsin siellä katsomaan paikan päällä, niin kyllä sieltä esimerkiksi Atom erottui. Mutta nyt tämä homma käyntiin ja siitä Motta pistää pallon peliin. Näin Antamo laittaa pilliin siitä ylijuoksuun, ohijuoksuun ja se tämä vapaa, mutta ei aivan onnistunut tuo kuvio. Schüller ja pelaa Atomin läpi. Nyt lähteekö sieltä Moisander vastaan? Ei lähde ja nyt on Atomilla paikka, mutta taustalta tulee Lahden puolustus. Sieltä tultiin todella kovaa ja katsotaan pallon. Kääntää sinne Schüller takaisin Lehtiselle. Lehtinen mutta hukkaa nyt sitten pallon ja näinhän Lahdella tilaisuus siinä. No ei sitä nopea lähde, kun sitten tulee harhasyöttö ja Robin Luude keskellä Hafenaar. Hafenaarille pelataan pallo, mutta ei onnistu Hafenaar. Ja kuin sieltä todella onnekkaasti Henrik Moisander saa pallon ja Mikko Hauhia nenänsä. Tässä uudestaan ilmeisesti tämä. Näin sieltä Atom kävi hieman pökkämässä palloa sitten Robin Luude. Hyvä kääntö siihen, mutta nyt loppuu kyllä. No siinä Hafenaarille pallo tulee kyllä jalkaan, mutta käsi ylös ja sieltä lähtee tuo kulmapotku, se tulee hyvin kierteisenä ja hymikkää paikka Kiimusi. Mutta ja sitten Gielan kautta Hauhialle. Hauhia pelaa alaspäin. Sitten tulee hyvä nosto ja mitä tekee siinä, mitä tekee siellä Valves? Mondo esitys ja näin Lahti siirtyy vieraskentällä 1-0 johtoon. Kiitokset lähtee ylöspäin Lahdelta ja siellä on tuossa katsomon osassa, siellä on riemu ylimmillään. Kaveri on lainalla. Se Istres. Siellä myös käyty lainaamassa tässä tuo tilanne vielä kertaalleen. Ja sitten tuota maalin takaa. Sahlgren ei tuohon ehdi. Ehkä siinä nyt kyllä. Siihen viereen Lehtinen kaatuu. Nyt menee Atom. Tulee sieltä boksiin. Keskitys tulee. Ja taustalta vauhdilla Robin Luude. Mutta ei onnistu. Telua. Jälleen tulee sitten Lahti. Nyt boksin ulkopuolella sieltä lähtee vetopaikka ja laukojana on numerolla 4 EVDT Gela ja tää HTP Kups ja SJK Roxperit ovat vielä sitten nollilla, kun nyt menee sitten Matti Klinga ja menee hyvin. Tulee sieltä boksin sisään, yrittääkö sinä vasurilla kääntää oikealle, nyt pitää laukua ja Matti Klinga täräyttää pallon maaliin. Kyllä vain, siinä pienet haastot, Länsitalo ei ehdi kunnolla tilanteeseen. Klinga vie vasemmalle, kääntää keskemmälle, pelaa jalan vapaaksi ja pelaa pallon maaliin. Tässä uudestaan hyvä, korkea, pitkä pallo ja Klinga tulee hirvittävällä vauhdilla. Sitten jarrut päälle, oikea jalka vapaaksi, veto ja Moisander ei ehdi heittäytymään tähän. Ei se kaukana ole, mutta ja nyt en tiedä minne siellä Mika Lehkosuo sitten osoittaa nämä huutonsa, mutta ei joka tapauksessa kentällä ja Savic ottaa paikkaansa tuolta vasemmalta laidalta. Ja Robin Luude on nyt tuolla oikealla alhaalla. Rafael pelasi tuolla 1900-luvulla jo 97, kun pallon riisto Atom. Nyt Hafenaar aivan yksi tuossa keskellä, mutta pallo ei sinne toimiteta. Savic ja kääntää, mutta Hafenaar ei tuohon ehdi. Ja taustalta tulee nyt kova ja näin joutuu siinä turvautumaan Henrikla keskelle. Gela ja sitten vasemmalle keskelle leikkaa nyt Alves. Ja sieltä lähtee vasuri, joka menee suurin piirtein metrin verran maalin yli. Esiintyi edukseen, näin täytyy sanoa, Hauhia. Lahden peliä ennen tietenkään hän voinut silloin nähdä. Nyt tulee sitten Kiimusi, lähteekö sieltä kuti? Ei tule, nyt on Savicin paikka, Savic! Ja avistukseen pallo takatolpasta ohi. Ja pelattu, siinä tuo veto ja sieltä Motta. Takaisin Toivomäelle. Gela. Ja sieltä lähtee Gelan kuti ja ristikkoon pamahtaa ja Ääritalo laukoo vastapallon, mutta ei saa kunnolla sitten dynamiittia tuohon vetoon. Algren ja pallo peliin.
Matheus Alves, Robin Lund oikealta. Saa takaisin ja kääntää sinne, onko siellä Jalo, nyt on Atomin paikka ja veto lähtee, mikä paikka se nyt kohtaa tässä tilanteessa. Ja näin sitten Dennis Antaamo puhaltaa pilliin ja tämä ottelu on päättynyt.